Hei, terveisiä täältä metsästä. Täällä ollaan kävelyllä ja mulla on teille painavaa sanottavaa. Mutta mä käännän tän kameran, koska en ihan hirveästi välitä, että mun päästä tässä koko ajan näkyy. Mutta minä puhun täällä teille. Siellä menee. Täällä on ihana paikka, missä mä tykkään käydä kävelyllä koirien kanssa. Mutta asiaan. Nyt on semmonen juttu, että on niin paljon sattunut tämmösiä vääränlaisia ihmiskohtaamisia, ihmiskoirakohtaamisia, että mä haluan tästä nyt puhua. Mä vedän tuolla Valkeakosken eläinkeskuksella noita kursseja, kaikenlaisia kursseja. Mutta esimerkiksi epävarmasta varmaksi kursseilla, kun me pyöritään tuolla keskusta-alueella, niin siellä on poikkeuksetta joka kerta käynyt semmoinen tilanne, että vieras ihminen, aikuinen ihminen tulee yllättäen, lähestyy koiraa ja ei välttämättä puhu omistajalle mitään, ei kysy lupaa, kumartuu, ojentaa käden, on tulossa silittämään koiraa. Ja epävarmasta varmaksi, treeniympärä täytetty, sano älykello. Kiva juttu. Pieni hetki. Nestor, ei. Tuolla on tommosia ihania suokuoppia, pitää välillä kieltää, ettei koira mene sinne. Sieltä sitä ei saa ylös nostettua, jos se sinne menee. Täällä on tämmösiä ihania tämmösiä. Joo, niin asiaan. Ihmiset siis tulee koskemaan koiraan tuntematta, tietämättä minkälainen koira on kyseessä. Ja me tullaan nyt siihen. Mä haluan haastaa teidät kaikki seuraavaan asiaan. Eli kun te seuraavan kerran tapaatte koiran, vieraan koiran ja te haluatte moikata, niin jutelkaa sille omistajalle, kysykää, että saako moikata. Jos omistaja sanoo, että saa, niin se ei vielä tarkoita sitä, että koira on samaa mieltä ja että koiraa heti ruvetaan ottaa kontaktia ja puhutaan koiralle ja kumarrutaan ja ojennetaan käsi, vaan seiskää rauhassa paikalla, antakaa sen koiran tulla haistamaan ja muistakaa, jos se tulee kaula pitkällä teitä haistelemaan, se ei tarkoita, että se on vielä valmis ottaa kontaktia teihin. Jos se on yliinnokas koira ja te rupeatte heti ottaa kontaktia, niin se voi todennäköisesti alkaa hyppiin teidän päälle ja omistaja ei välttämättä tykkää siitä ja kuka siitä tykkäisi. Niin olkaa aina rauhallisia riippumatta minkälainen koira on siellä vastassa. On se ystävällinen, yliinnokas, on se rauhallinen, lempeä, epävarma, pelokas, aggressiivinen. Olkaa aina alussa tyyniä ja rauhallisia. Älkää puhuko koiralle, älkää ottako katsekontaktia. Älkää ojentako kättä, älkää kumartuko. Seiskää, kattelkaa koiraa sieltä yläilmoista. Jos se koira tulee teitä haistamaan, käy nojailee vaikka teidän jalkoja, kääntää kylkensä ja nojailee tai istuu jalkoihin ja katsoo rauhallisesti, niin sit sitä varmaan todennäköisesti voi rapsutella. Mutta koiranlukutaitohan tässä tulee kyseeseen ja sitähän ei kaikilla ole. Mutta sitä suuremmalla syyllä, jos ei tiedä mitä tekee, niin ottakaa alku ihan rauhassa. Olkaa vähän välinpitämättömiä, vaikka te haluattekin moikata koiraa. Ja jos se koira ei tuu teihin ottaan kontaktia, ei ole kiinnostunut, niin mun mielestä on epäreilua silloin vaatia sitä koiralta ja alkaa houkuttelemaan kovasti. Mun mielestä meidän pitäisi kunnioittaa koiria sen verran. Erityisesti jos me niitä kovin rakastetaan, niin niiden ehdoilla on mentävä. Ja vaikka kuinka minäkin rakastan siis koiria yli kaiken ja mä haluaisin aina moikata kaikki koirat,
niin tämä on itselle samalla muistutus, koska meillä on jostain ihmeen kumman syystä opetettu tämmönen hirveä tapa, että kumarru, ojenna käsi, puhu sillai, voi ihana koira, voi että kun sä oot söpöty tänne. Niin ei niin. Ei koskaan tarvi. Että mä haluaisin, että me ihmiset opeteltaisiin täysin uudenlainen tapa kohdata koira. Se tarkoittaa sitä, että me seistään selkä suorana, itsevarmoina. Katsotaan, mitä se koira tekee ja sen mukaan mennään. Et se on niin paljon nähnyt sellaista epäreilua kohtaamista ja jopa vaarallista, että ihminen työntää käden pelokkaan, pelkoaggressiivisen koiran nenän eteen. Niin kenellä on vastuu, jos koira puree ja tuolla yhtäkkiä tulee tämmöinen tilanne? Niin se on sitten epäreilua, että koiraa syytetään, jos se puree, kun ihminen on lähestynyt sitä tuolla tavalla. Ja oli kyseessä vaikka kuin söpö pikku pentu, niin se olisi hirveän tärkeää opettaa myös sille pennulle sitä semmoista, niin kuin, että ihminen kohdataan rauhallisesti ja siitä ei tehdä mitään sellaista showta. Se olisi kaikkien etu, että me ihmiset opeteltaisiin kohtaamaan koira oikein. Koiran kuin koira. Ja se ei tarkoita sitä, että jos me seistään tällain vaan tässä ja ollaan nokka pystyssä, niin se ei tarkoita sitä, että me ollaan jotenkin välinpitämättömiä tai me ei haluttaisi moikata koiraa, vaan se on mun mielestä koiran kunnioitusta, koiran ymmärtämistä ja se on ennen kaikkea niin kuin sitä suurta rakkautta mun mielestä. Että tämmöisiä ajatuksia, koska niin monta tilannetta on nyt tullut, että todellakin aikuinen ihminen tulee kysymättä, lupaa kysymättä koskemaan, ottaa kontaktia vieraaseen koiraan. Ja se on mun mielestä vähän pelottavaa. Se voi joissain tapauksissa olla jopa vaarallista. Ainakin se on hyvin epäkohteliasta. Ja mun mielestä meidän pitäisi niin kuin kantaa vastuu siitä, että me osataan kohdata oikein ja opettaa myös lapsille tämä asia. Ja sehän ei riitä, että sanoo lapsille, että aina pitää kysyä lupaa, että saako silittää. Lapsille voisi opettaa ihan alusta alkaen, koska lapsethan oppii ja malli oppii kaiken, niin heille voisi opettaa sen, että seiso rauhallisena ja juttele omistajan kanssa, kysele. Lapsethan innokkaasti yleensä kyseleekin. Niin opetetaan tää uusi sukupolvi kohtaamaan koirat oikein, koska ainakaan minun sukupolvi sitä ei osaa tehdä. Mutta haastan teidät kaikki. Ensi kerralla kun kohtaatte koiran, niin tehkää se oikein. Ja laittakaa hei ajatuksia tästä, tai jotain kokemuksia, miten te olette kokenut nämä asiat. Olisi kiva, että tästä heräisi vähän keskustelua. Mutta ihanaa syyspäivän loppua teille kaikille.